Moikka! Hei! KJV-pentut tässä, ja mä olen täällä kertomassa, että miten voit olla 100% varma, että sä pääset taivaaseen tai saat ikuisen elämän, koska jokainen meistä kuolee jonain päivänä, ja onpa se hieno tunne sydämessä, ettei tarvitse käsitellä mitään pahoja seurauksia kuoleman jälkeen. Eli kerrohan, oletko 100% varma, että kun kuolet, pääset taivaaseen? Oletko 100% varma? Koska jotkut sanoisivat, tiedätkö, mä olen aika varma, toivon niin, luulen niin, mä olen aika hyvä ihminen. Niin useimmat ihmiset sanoisivat, joten kysynpä vain, oletko 100%? Et 80, etkä 98, vaan 100% varma, että kun kuolet, pääset taivaaseen. Oletko 100% varma? No, tiesitkö Raamattua? Raamattu kertoo meille, että voimme olla 100% varmoja. Joten, ilman pitkiä puheita, Roomalaiskirjeessä 3.23 sanotaan näin, sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja jääneet paitsi Jumalan kirkkaudesta. Se tarkoittaa vain, ettei kukaan ole täydellinen, okei? Mä en ole täydellinen. Sä et ole täydellinen. Sun isoäitisikään ei ole täydellinen. Kukaan ei ole koskaan täydellinen, okei? Kaikki mokaavat. Me kaikki teemme syntiä. Me kaikki teemme jotain pahaa. Me kaikki olemme joskus valehdelleet tai sanoneet ruman sanan ehkä kerran tai tiedäthän varastaneet kynän. Siinä sanotaan, että kaikki ovat jääneet vaille Jumalan kirkkautta. Se on Roomalaiskirje 3, jae 2.3. Ja siinä sanotaan, synnin palkka on kuolema, joten koska me teemme syntiä, niin me kaikki kuolemme. Kaikki kuolevat jonain päivänä. Se ei ole, tiedäthän, se ei ole iloinen ajatus, mutta jokaisella on syntymäpäivä ja kuolinpäivä. Ja siinä sanotaan, että kuolema ei ole vain kehosi kuolemaa ja maahan menemistä. Raamattu sanoo, että on toinen kuolema. Ja siinä sanotaan, kuolema ja Tuonela heitettiin tulijärveen, ja tämä on toinen kuolema. Ja siksi olen täällä, koska en halua kenenkään menevän siihen tulijärveen. Toinen kuolema, ajatellaanpa tätä näin. Ensimmäinen kuolema on, kehosi kuolema, ja toinen kuolema, se on henkinen kuolema. Joten toinen kuolema, tulijärvi. Ilmestyskirja 21.8 sanoo, kaikki valehtelijat saavat osansa järvessä, joka palaa tulella ja tulikivellä, mikä on toinen kuolema. Eli näet, siinä sanotaan kaikki valehtelijat. Joten vaikka valehtelisikin vain kerran, se tekee sinusta valehtelijan kaveri. Ilmestyskirja 21.27 sanoo taivaasta, eikä sinne pääse mitään saastuttavaa, eikä mitään kauhistuttavaa tai valheellista. Yksi valhe. Yksi valhe riittää sulkemaan oven taivaaseen, koska taivas on täydellinen paikka, ja jos kerrot yhdenkin valheen, et ole täydellinen. Eli huomaat, miten kaikki meistä jäävät vajaiksi. Kuten jae sanoo, me kaikki olemme jääneet Jumalan kirkkautta vaille. No, se on ongelma, koska Jumala rakastaa meitä. Ei halua meidän päätyvän tulijärveen. Ja arvaatko, mitä hän teki? Hän teki jotain. Roomalaiskirje 5.8 sanoo, että Jumala osoitti rakkautensa meitä kohtaan siten, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Kuka tämä Kristus sitten on? Kuka on tämä Jeesus Kristus, josta olet kuullut tai ehkä et ole kuullutkaan? Kuka hän on? No, sitä minä olen täällä selittämässä. Aivan alussa oli. Kun Jumala loi koko maailman, niin hän loi Aatamin ja Eevan. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 1.27 sanotaan, niin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, Jumalan kuvaksi hän loi hänet mieheksi ja naiseksi, hän loi heidät. Sitten hän antoi heille yhden säännön, vain yhden. Älkää syökö tuosta puusta tuolla. Tämä löytyy ensimmäisen Mooseksen kirjan 31, jolloin sääntö rikottiin. Sanotaan, mutta käärme oli ovelin kaikista kedon eläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt. Ja hän sanoi naiselle, onko Jumala todella sanonut, ette saa syödä kaikista puutarhan puista? Ja ensimmäisen Mooseksen kirjan 3.6 sanotaan, ja kun nainen näki, että puu oli hyvää syötäväksi, ja että se oli ihana katsella, ja puu, josta voisi viisastua, hän otti sen hedelmästä ja söi. Ja antoi myös miehelleen, joka oli hänen kanssaan, ja hän söi. Siinä se oli, ensimmäinen synti. Tämä Aadam ja Eeva pari, he saivat lapsia, tiedäthän, ja he saivat lapsia, ja he saivat lapsia, ja tätä jatkui ja jatkui. Ja siksi olemme juuri tässä tilanteessa. Roomalaiskirjeessä 5.12 sanotaan, siksi yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan, ja kuolema synnin kautta, ja niin kuolema kulki kaikkien ihmisten ylle, sillä kaikki ovat tehneet syntiä. Koska tulimme Aatamista ja Eevasta, me kaikki teemme syntiä, me kaikki. Me kaikki epäonnistumme. Ensimmäisen Mooseksen kirjassa, 3.15, Jumala antoi lupauksen. Hän sanoi, ja minä panen vihamielisyyden sinun ja naisen välille, puhuen käärmeelle, ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Se murskaa sinun pääsi, ja sinä murskaat sen kantapään. Tämä on siis ensimmäinen Jeesuksen profetia, jonka näemme Raamatussa. Jumala lupasi, että olisi olemassa henkilö, joka korjaisi vääryydet alusta asti. Nyt, noin 300 vuotta myöhemmin, arvaa kuka ilmestyy. Jesaja Raamatussa, ja hän profetoi neitsyt syntymästä. Jesajan 7.14 sanotaan, siksi Herra itse antaa teille merkin. Katso, neitsyt tulee raskaaksi, synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Oi hoho. Se oli 3200 vuotta sen kaikkein ensimmäisen ennustuksen jälkeen. Ja tiedätkö mitä tapahtui? 700 vuoden jälkeen ennustus toteutui. Niin juuri. Jeesus syntyi. En tiedä, oletko kuullut joulusta, mutta silloin monet ihmiset ympäri maailmaa juhlivat Jeesuksen syntymää.
Joten Luukkaan evankeliumin 1. luvun jakeessa 35 sanotaan, ja enkeli vastasi ja sanoi hänelle, pyhä henki tulee sinun yllesi, ja korkeimman voima varjostaa sinua. Siksi myös se pyhä, joka sinusta syntyy, kutsutaan Jumalan pojaksi. Koska hänellä ei ollut inhimillistä isää, hän on Jumalan poika. Sitten hän syntyi Daavidin kaupungissa, aivan kuten Jesajan ennustus sanoi, Betlehemissä. Sitten enkelit ilmestyivät paimenille. Luukkaan evankeliumin 2. luvun jakeessa 11 sanotaan, ja enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, sillä katso, minä tuon teille ilosanoman suuresta ilosta, joka tulee olemaan kaikille ihmisille. Tänä päivänä Daavidin kaupungissa on teille syntynyt vapahtaja, Kristus Herra. Niin oli kulunut aika, ja lopulta Jeesus syntyi. Ja kun Jeesus kasvoi, hän täyttyi voimalla. Luukkaan evankeliumissa 20 sanotaan, ja lapsi kasvoi ja vahvistui hengeltään, vahvaksi täynnä viisautta, ja Jumalan armo oli hänen yllään. Hän oli siis erityinen, totta kai. Hän oli Jumala ja ihminen. Hän oli täysin ihminen, täysin Jumala. Ja niin lopulta Jeesus alkoi tehdä ihmeitä. Matteuksen evankeliumissa 15.31 sanotaan, ja suuret joukot tulivat hänen luokseen, mukanaan rampoja, sokeita, mykkiä, vammautuneita ja monia muita. Ja he laskivat heidät Jeesuksen jalkojen juureen, ja hän paransi heidät. Niin, että väkijoukko ihmetteli, kun he näkivät mykkien puhuvan, vammaisten olevan ehjiä, rampojen kävelevän ja sokeiden näkevän, ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Ja sitten Raamattu kertoo, että hän käveli veden päällä. Hän herätti ihmisiä jopa kuolleista. Kaikenlaisia ihmeellisiä asioita. Sitten sen ajan hengelliset johtajat tulivat hyvin kateellisiksi Jeesukselle. Jeesus ennusti senkin. Markuksen evankeliumissa 8 sanotaan, ja hän alkoi opettaa heille, että ihmisen pojan tulee kärsiä monia asioita ja tulla hylätyksi vanhimpien, ylipappien ja kirjurien toimesta ja tulla tapetuksi ja 3 päivän kuluttua nousee uudelleen. Niinpä hän ennusti sen, ja he suunnittelivat tappavansa hänet. Matteuksen evankeliumissa 12.14 sanotaan, silloin fariseukset lähtivät ja pitivät neuvoston häntä vastaan, kuinka he voisivat tuhota hänet. Niin he olivat. Ja lopulta he ottivat Jeesuksen ja halusivat tappaa hänet ristillä, mikä tunnetaan myös ristiinnaulitsemisena. Se on se hieno sana ristillä tappamiselle. He kokosivat suuren joukon ihmisiä auttamaan Jeesuksen tuomitsemisessa ja he pyysivät lupaa Jeesuksen tappamiseen. Näin sitten kävi. He kaikki kokoontuivat yhteen ja sanoivat, ristiinnaulitsekaa hänet, ristiinnaulitsekaa hänet, ristiinnaulitsekaa hänet, ja lopulta Jeesus kuoli ristillä. Niin, surullinen päivä. Ja hänen kuolemansa jälkeen 3 päivää myöhemmin jotkut ihmiset tulivat hänen haudalleen, mutta he olivat hämmästyneitä. He huomasivat Jeesuksen olevan poissa ja enkelin olevan siellä. Luukkaan evankeliumin luvun 24, jakeissa 6 ja 7, enkeli sanoo, hän ei ole täällä, vaan on ylösnoussut. Muistakaa, kuinka hän puhui teille ollessaan vielä Galileassa, sanoen, ihmisen poika on luovutettava syntisten miesten käsiin ja ristiinnaulittava ja 3. päivänä noustava uudelleen. Niinpä hän nousi jälleen kuolleista. Joten muistakaa, että synnin, siis pahojen tekojen, rangaistus on kuolema. On olemassa toinen kuolema, joka on helvetti ja tulijärvi. Siitä ei ole pakotietä. Kerron tämän sinulle, ettet joudu sinne. Siellä sanotaan, että olemme kaikki syntisiä, joten ansaitsemme helvetin. Mutta Jumala rakastaa meitä. Ja roomalaiskirjeen 5. luvussa sanotaan, Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan, koska kun olimme syntisiä, Kristus kuoli puolestamme. Jeesus ei vain kuollut ristillä, hän maksoi synneistämme kuolemallaan, uhrauksellaan. Hän eli täydellistä elämää, tiedät hän. Hän ei koskaan tehnyt syntiä, ei edes kerran. Ja toisessa korinttilaiskirjeessä, luvun 5, jae 21 sanotaan, sillä hän teki hänestä synnin meidän puolestamme, hänet, joka ei syntiä tuntenut, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä, luvun 2, jae 24, sanotaan, hän itse kantoi syntimme omassa kehossaan ristillä. Niinpä hän kantoi syntimme kehossaan ristillä. Minun syntini, sinun syntisi, kaikkien synnit, menneet syntisi, tulevat syntisi, kaikki syntinsä olivat sinä päivänä hänen kehossaan. Hän oli Jumala ja ihminen. Hän oli täydellinen, maksoi sinun syntisi siinä paikassa. Ja hebrealaiskirjeen 2.9 sanoo, Jumalan armosta hän maistaa kuolemaa jokaisen ihmisen puolesta. Ja kolossalaiskirjeen 2.14 sanoo, hän pyyhki pois meitä vastaan olleiden säädösten käsialan, joten hän pyyhki sen pois kuin pyyhkien. Hän pyyhki sen pois. Meitä vastaan olleet määräykset. On olemassa iso, pitkä lista asioista, mitä ei pidä tehdä, okei? Iso, pitkä lista. Älä valehtele, älä huijaa, älä varasta, iso lista. Ja meitä vastaan oli määräys. Joten kaikki, mitä olet tehnyt väärin kuin iso lista, ja siinä sanotaan, että hän pyyhkii sen pois, hän poisti sen. Joten kolossalaiskirjeen 2.14 sanoo, hän pyyhki pois meitä vastaan olleiden käsialan, joka oli meitä vastaan, ja otti kaiken pois tieltä, naulaten sen ristiinsä. Joten kaikki pahat teot, joita olet koskaan tehnyt tai tulet tekemään, naulattiin ristiin sinä päivänä. Mutta kaikki eivät mene taivaaseen, eikä kaikki helvettiin. Raamattu sanoo, että on yksi asia, jonka kaikkien täytyy tehdä. Se sanoo, ja toi heidät ulos ja sanoi, herrat, mitä minun täytyy tehdä pelastuakseni? Ja he sanoivat, usko Herraan Jeesukseen Kristukseen, niin sinä pelastut ja sinun talosi. Se on apostolien tekojen luvussa 16, jakeet 30 ja 31. Eli siinä ei sanota, että ole hyvä ihminen. Siinä ei sanota, että mene kirkkoon. Siinä ei sanota, että kadu syntisi tai käänny pois pahoista asioista. Siinä ei sanota, että lopeta kiroilu. Siinä ei sanota, että anna rahaa köyhille.
Siinä ei sanota kaikkia näitä asioita. Siinä ei sanota, että kastettaisi. Siinä ei sanota montaa asiaa, joita ei mainita juuri siinä. Eikö niin? Siinä sanotaan, usko Herraan Jeesuksen Kristukseen, niin sinä pelastut ja sinun talosi. Jotkut ihmiset uskovat hyviin tekoihinsa. Jotkut ihmiset uskovat väärään Jumalaan, kuten Allahiin, Buddhaan tai universumiin. Kuulen sen usein, universumi. Siinä sanotaan, usko Herraan Jeesuksen Kristukseen, niin sinä pelastut ja sinun talosi. Joten sinun täytyy uskoa häneen ja sitten sinä pelastut. Jos sanoisin, että menen taivaaseen, koska olen niin hyvä tyyppi, uskon silloin itseeni. Uskon itseeni. Mutta jos sanoisin, että menen taivaaseen, koska Jeesus on niin hyvä, Jeesus maksoi syntieni rangaistuksen hyvyytensä vuoksi, siitä tässä on kyse. En usko vanhurskauteeni. Ja Raamattu sanoo, että meidän vanhurskautemme on kuin likaiset rievut. Se on aika ällöttävää, sellainen ällöttävä rätti. Sen parempia me olemme. Kun pääset taivaan ovelle, älä yritä antaa likaisia riepuja. Sano vain, uskoin Jeesukseen ja hänen sovitukseensa synneistäni. Se antaa minulle vanhurskauden. Se mahdollistaa minulle taivaaseen pääsyn, että olen oikeassa suhteessa Herraan. Se sanoo sen useaan kertaan. Emme käy läpi kaikkia, mutta se sanoo, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ei itsestänne, se on Jumalan lahja, ei teoista, ettei kukaan kerskaisi. Puretaanpa tämä. Armosta olette pelastetut uskon kautta, eli armo, se on jotain, mitä et ansainnut, ja pelastus tulee uskon kautta. Usko on se, mihin uskot. Eli armosta olette pelastetut uskon kautta, eli et ansainnut sitä, ja pelastus tulee siitä, mihin uskot. Seuraavassa lauseessa sanotaan, eikä teidän ansiostanne, se on Jumalan lahja, ei tekojen lahja, ettei kukaan kerskuisi, se on lahja, okei? Ja täältä löytyy ihmisiä, jotka sanoo, hei, toin sulle lahjan, mutta sitten onkin ehtoja, okei? Tai jos nettisivu sanoo, ilmainen lahja, mutta pitää antaa niille $1, okei? Sillä hetkellä, kun pitää maksaa $1, se ei ole lahja. Sillä hetkellä, kun pitää tehdä jotain, se ei ole lahja. Jos mä sanon, hei, annan sulle tämän raamatun, mutta sun pitää antaa mulle $5, onko se lahja? Ei. Entä jos mä sanon, annan sulle tämän raamatun, se on lahja, mutta et voi enää kiroilla. Ei rumia sanoja. Onko se lahja? Ei, koska sinun olisi pitänyt ansaita tai olla sen arvoinen, ja Raamattu sanoo, että se on ilmainen lahja. Ilmainen lahja. Kuten kun joku antaa sinulle lahjan, otat sen vastaan, sanot kiitos, eikä sinun tarvitse tehdä muuta pelastuaksesi. Se on ilmainen lahja, koska Jumala rakastaa sinua. Ja tämä Raamattu sanoo monta kertaa, että se tapahtuu vain uskomalla Jeesukseen. Se on ainoa tapa. Siinä lukee, ei teoista siksi, ettei kukaan kehuskelisi. Joten kun pääsen taivaaseen, mä en voi sanoa, oi, olen täällä, koska tein sen kivan asian kerran. Sanonkin, olen täällä, koska Jeesus maksoi minun tieni tänne. Jeesus kuoli minun sijastani. Se on ainoa tapa päästä taivaaseen. En ole tarpeeksi hyvä, en ole täydellinen, mutta Jeesus oli täydellinen. Ja roomalaiskirjeen luvussa 4, jakeessa 5 sanotaan, mutta sille, joka ei tee työtä, vaan uskoo siihen, joka vanhurskauttaa jumalattoman, hänen uskonsa lasketaan vanhurskaudeksi. Eli hänen uskonsa lasketaan vanhurskaudeksi. Sinun ei tarvitse tehdä töitä, siinä sanotaan, mutta se, joka ei tee työtä, eli sinun ei tarvitse tehdä hyviä tekoja, ja synnin lopettaminen on muuten hyvä teko, siitä lukee Joonan 3. luvussa 10. jakeessa. Niin Jumala näki heidän tekonsa, sen, että he kääntyivät pois pahasta tiestään, niin sitä kutsutaan työksi. Kääntyminen pois pahalta tieltä on työtä, eikä sitä vaadita. Päästäksesi taivaaseen, sinun tarvitsee ainoastaan uskoa Jeesukseen. Siinä kaikki, siinä kaikki. Johanneksen 3. luvussa 16. jakeessa sanotaan, sillä niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Se on todella, todella suosittu jae, ja siinä sanotaan, että jokainen, joka Jeesukseen uskoo, ei joudu kadotukseen, vaan saa iankaikkisen elämän. Kuinka pitkä on ikuinen elämä? Ikuisesti. Eli kun olet saanut lahjan, se on sinun ikuisesti, eikö niin? Jos sanoisin, hei, annan sinulle lahjan, tämän raamatun, se on sinun, saat pitää sen, se on lahja. Mutta sitten jos teet minut vihaiseksi ja otan sen takaisin, ja se ei ollutkaan lahja, se oli ehdollinen, outo järjestely, enemmän kuin kauppa, mutta siinä sanotaan, että jos saat lahjan, se on ikuinen elämä, ei viikoittainen elämä, eli et voi menettää lahjaasi, se on lahjasi ikuisesti. Johanneksessa sanotaan myös, mutta niin monelle, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimensä. Kuten näet, Raamattu toistaa jatkuvasti, usko, usko. Kyse on vain uskomisesta. Usko. Vain uskomalla Jeesukseen voit tulla Jumalan lapseksi. Niin, Johanneksen 3:3 sanoo, Jeesus vastasi hänelle, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, ellei ihminen synny uudelleen, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Muistatko, että oli ensimmäinen kuolema ja toinen kuolema? No, on ensimmäinen syntymä äidiltäsi ja toinen syntymä. Ensimmäinen syntymä on fyysinen syntymäsi ja toinen on henkinen syntymäsi. Ja muista, äitisi teki kaiken työn, kun synnyit. Et joutunut tekemään mitään sen eteen. Olit vain box ja olit ulkona ja sitten perheessä. Sama juttu Jeesuksen kanssa. Hän teki kaiken työn ja box, voit pelastua, syntyä uudelleen hetkessä, silmänräpäyksessä. Aivan. Kun kuulut perheeseen, et voi perua syntymääsi. Et voi olla syntymätön. Miten se sanotaan? Se on hauska asia sanoa. Eli kun synnyt, olet aina osa perhettä. Ja voit sanoa, äiti, isä, en pidä teistä ja aion juosta kauas pois. Aion mennä niin pitkälle kuin pystyn, niin pitkälle, ettekä näe minua enää koskaan. Enkä pidä sinusta, enkä halua puhua kanssasi, enkä pidä säännöistäsi. Ei sillä ole väliä.
olet silti heidän lapsensa. Voit siis sanoa, voi luoja, en pidä sinusta, enkä puhu sinulle, enkä halua tehdä noita juttuja ja haluan tehdä mitä haluan. Ei sillä ole väliä kuinka kauas menet, olet silti Jumalan perheessä. Niin juuri. Sielusi on turvattu, nimesi on kirjoitettu elämänkirjaan ikuisesti. Kun olet pelastettu, olet aina pelastettu. Ja tämä liittyy siihen, että me voi tehdä mitä tahdomme, kun meidät on pelastettu. Tiedäthän, emme voi käyttää sitä lupana tehdä mitä tahdomme. Haluamme tehdä hyviä asioita pelastumisemme jälkeen, tiedäthän. Hebrealaiskirjeen 12.6 ja 8 jakeissa sanotaan, ketä Herra rakastaa, hän kurittaa ja ruoskii jokaista poikaa, jonka hän vastaanottaa. Hän siis kurittaa, se on kuin saadakseen rangaistus, ja ruoskii, se on kuin saadakseen selkäsaunan. Sanotaan, että jos kestätte kurituksen, Jumala kohtelee teitä kuin lapsiaan. Mikä poika on, jota isä ei rankaise? Mutta jos teiltä puuttuu kuritus, josta kaikki osallisina ovat, niin olette äpäröitä ettekä lapsia. Eli yritän sanoa, että jos Herra rakastaa sinua, hän rankaisee sinua, jos teet pahoja tekoja täällä maan päällä. Jos menisin kauppaan ja yrittäisin varastaa jotain arvokasta, Jumala rankaisisi minua täällä maan päällä. Näkisi, että joutuisin siitä vankilaan. Tiedätkö, Jumala pitäisi huolen siitä, että teoillani on seuraukset täällä maan päällä. Mutta en voi koskaan kärsiä helvetin tai tulijärven rangaistusta, koska Jeesus maksoi kaikista synneistäni. Hän rankaisee meitä täällä maan päällä niin kauan kuin olemme elossa. Emme voi oikeastaan päästä mistään kuin koira veräjästä, kun olemme Jumalan lapsia. Mutta mitä mä tarkoitan on, että kun synnymme uudelleen, Jumala kohtelee meitä kuin omia lapsiaan. Emme siis halua vain kuljeskella ja tehdä mitä ikinä huvittaa. Mutta joo, siinä sanotaan, että jos tunnustat suullasi Herran Jeesuksen ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin pelastut. Ihminen uskoo sydämellään vanhurskauteen ja suulla tehdään tunnustus pelastukseen. Eli selkeästi uskot sydämessäsi ja sanot sen ääneen. Näin saat pelastuksen. Siinä se on. Uskot ja sanot sen ääneen. Näin sanotaan roomalaiskirjassa 10, 9 ja 10. Ja sitten sanotaan, että sillä jokainen, joka huutaa Herran nimeä, pelastuu. Voit siis lisätä nimesi siihen. Jos huudat Herran nimeä, niin pelastut, tai jos minä huudan Herran nimeä, niin pelastun. Se on roomalaiskirjeessä 10:13. Eli mitä yritän sanoa, on, että sinun tarvitsee vain huutaa Herran nimeä pelastuaksesi, ja hän pelastaa sinut. Se on yksinkertainen rukous. Se ei ole mikään maaginen rukous tai erikoinen sanayhdistelmä. Kyse on vain siitä, että sanot koko sydämestäsi Jumalalle sielusi syvyyksistä. Tiedän olevani syntinen ja uskon, että sinä kuolit ja nousit ylös. Sinä maksoit hinnan, Jeesus, synneistäni, jotta minun ei tarvitsisi mennä tulijärveen. Sinä maksoit hinnan, jotta saisin ikuisen elämän lahjan. Jeesus, pelasta minut ja anna minulle ikuisen elämän ilmainen lahja. Ota minut taivaaseen, kun kuolen. Aamen. Jos siis uskot siihen, jos sanoit jotain tuollaista koko sydämestäsi Jumalalle, hän pelastaa sinut. Onneksi olkoon. Jos sanoit sen koko sydämestäsi tänään, niin on hengellinen syntymäpäiväsi. Hyvää syntymäpäivää. Katso, nyt sinulla on 2 syntymäpäivää, joten saat enemmän kakkua kai. Mutta vakavasti, hyvää syntymäpäivää. Siinä sanotaan, että enkelit iloitsevat taivaassa, etkä voi menettää sitä. Siinä sanotaan, totisesti sanon teille, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka minut lähetti, saa ikuisen elämän, eikä joudu tuomioon, vaan siirtyy kuolemasta elämään. Mitä sitten seuraavaksi? Mitä seuraavaksi? No, sanoisin, että lue raamattuasi. Pidän KJV:stä. Se ei ole muuttunut satoihin vuosiin, ja se väittää päinvastaista niin monissa eri käännöksissä. En edes mene siihen nyt. King James on se oikea, ja jos kielesi on eri kuin englanti, laitan sen tähän ruudulle. Se on hyvä raamattu käyttää omalla kielelläsi, koska raamattu sanoo, kaikki pyhät kirjoitukset ovat Jumalan henkeyttämiä ja ovat hyödyllisiä opetukseen, moitteeseen, korjaukseen ja ohjaukseen vanhurskaudessa. Joten jos haluat miellyttää Jumalaa, opiskele raamattuasi. Ensimmäisen Pietarin kirjeessä 2:2 todetaan, kuten vastasyntyneet lapset, halatkaa sanan puhdasta maitoa, että kasvaisitte sen kautta. Joten uutena vauvana haluat juoda tuota sanan maitoa. Ja toinen askel, sanoisin, mene kasteelle. Sehän ei ole välttämätöntä päästä taivaaseen, eikö niin? Olet jo menossa taivaaseen, mutta raamattu sanoo, että on hyvä idea mennä kasteelle pelastumisen jälkeen. Niin, Matteuksen aivan viimeisessä jakeessa sanotaan, ja Jeesus tuli ja sanoi heille, kaikki valta on annettu minulle taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista opetuslapsia, kastamalla heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, opettamalla heitä noudattamaan kaikkea, mitä olen teille käskenyt. Ja katso, minä olen teidän kanssanne aina maailman loppuun asti. Aamen. Rakastan tuota. Ja Jeesus näytti esimerkillään, että oli hyvä asia tulla itse kastetuksi. Sanotaan, ja niinä päivinä Jeesus tuli Galilean Nasaretista, ja Johannes kastoi hänet Jordan virrassa. Ja heti vedestä noustessaan hän näki taivaan avautuvan ja hengen laskeutuvan hänen ylleen kuin kyyhkynen. Ja taivaasta kuului ääni, joka sanoi, sinä olet minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ja heti henki ajoi hänet erämaahan. Eli tuo on Markuksen evankeliumin 1. luvun jakeet 9-12. Haluatko siis, että Jumala on sinuun mieltynyt? Mene kasteelle sen jälkeen, kun olet pelastunut. Se on hyvä seuraava askel kuuliaisuudessa. Ja sen jälkeen Jeesus aloitti heti palvelutyönsä. Hän sai seuraajia, hän teki ihmeitä. Omakohtaisesti olen nähnyt, kuinka Jumalan voima nopeuttaa asioita ihmisten elämässä kasteen jälkeen. Tiedäthän, tee monia upeita asioita Jumalalle kasteen jälkeen, suosittelen lämpimästi. Ja jos sinut kastettiin jo ennen pelastuksen saamista,
kuten jotkut kastettiin vauvoina. Tämä käytäntö ei ole raamatullinen. Se ei ole oikea kaste, koska Raamattu sanoo, että kaste tapahtuu, kun olet pelastunut ja uudesti syntynyt. Niin monet kastetaan uudelleen. Jos se olet sinä, sanoisin kyllä, mene hyvään seurakuntaan ja anna kastaa itsesi uudelleen, koska Raamattu sanoo, että kaste tapahtuu pelastuksen jälkeen. Se on Jeesuksen kuoleman, hautaamisen ja ylösnousemuksen symboli. Se on koko symboli. Kuolet ja nouset ylös hänen kanssaan. Se on kuva uudesta elämästäsi Jeesuksessa Kristuksessa. Sanoisinpa, että monia ihmisiä kastetaan uudelleen, mikä on ihan tavallista. Se on heidän ensimmäinen askeleensa uudessa elämässään, kun he ovat saaneet pelastuksen ilmaisen lahjan. Joten sanoisin, että lue Raamattua, hyvää Raamattua, kastaudu ja yritä löytää hyvä kirkko. Tiedäthän sellainen, joka sanoo, että pelastus on ilmainen lahja, jos he yrittävät sanoa, voi, kadu syntiäsi, tai jos he yrittävät sanoa, voit ansaita paikkasi omilla teoillasi, tai voit vannoa pikkurillillä Jumalalle, ettet ole enää paha ihminen, tai jos he sanovat mitään pahaa sellaista, niin tiedäthän, että halua mennä siihen kirkkoon. Haluat mennä kirkkoon, jossa sanotaan, menen taivaaseen Jeesuksen ansiosta. Okei, no kiitos ajastasi, rakastan sinua. Ja hyvää yötä tai päivää tai mitä ikinä siellä onkaan. Olen niin iloinen puolestasi, jos olet saanut pelastuksen ilmaisen lahjan. Pidä huolta, hei hei.